No niin, se on ihan vaan Tero tässä, terve. Tässä videossa käydään vähän läpi päivän polttavia uutisaiheita sekä täältä Savonlinnasta että sitten vähän laajemminkin. Ja tietysti tässä viime päivinä on puhututtanut muun muassa yksi asia oli tuo taas kamala tapaturma, liikenneonnettomuus täällä Savonlinnassa. Nuori kuljettaja menehtyi. Syvimmät osanotot sinne, se oli jotenkin taas jotenkin niin tuntu iho alle meni, että nuoria on Savonlinnassa aivan liikaa menehtynyt liikenneonnettomuuksissa. Ja minun mielestä kyllä nyt ollaan menty aivan väärään suuntaan esimerkiksi noissa liikennelakiuudistuksissa, että 17-vuotiaalle mahdollistetaan se kortti hyvinkin helposti. Ja jopa mietitty tuolla julkisuudessa, että somekeskustelussa ja muualla, että pitäisikö 80 lätkään palata. En sitten tiedä, onko se ratkaisu, mutta ihan kamalia nämä uutiset. Ja eritoten Savonlinnassa on jostain syystä sattunut näitä, että sinne vaan vielä kerran, niin ketä koskettaa, niin syvimmät osanotot itseä ainakin kosketti. Toinen, mikä tässä oli tällä viikolla, niin oliko maanantaina, oli tuo aluehallituksen kokous, niin siellä oli sitten 3 aluehallituksen jäsentä, kristillisdemokraattien Koskela, sitten tuo kaupunginjohtaja keskustasta Laine ja sitten perussuomalaisesta Strandman kannattivat asiaa, että pitäisi tämmöinen niin kuin kaikki Pride-juttu niin pois sulkea tuosta hyvinvointialueen toiminnasta. Ja siitähän oli jo aikaisemmin puhetta, oliko se nyt toukokuussa vai kesäkuussa, oli silloin se viranhaltijapäätös tehty, että Eloisa saa osallistua siihen. Ei millään muilla resursseilla kuin sillä, että vähän mainonnassa, somessa, laitetaan ne sateenkaarivärit sinne, otetaan sillä lailla kantaa, myö yhdessä, kaikki yhdessä, yhdenvertaisesti ja tasavertaisesti. Tavallaan luodaan sellainen turvallinen ympäristö kaikille, niin potilaille kuin sitten työssä oleville, että meillä ei sitten katsota, että mikä sun esimerkiksi se suuntautumisessa on. Mutta näille muutamille se ei käynyt. Ja kyllä, heillä on tietysti oikeus tehdä haluamiaan aloitteita, mutta se mitä mie tässä nyt niin kuin rupesin miettimään, kovasti on seurannut tuollaista kuin Perttu Jussilaa tuolla somessa. Hän on aluevaltuutettu vähän tuolta toiselta puolta Suomeen. Sai myös europarlamenttivaaleissa todella paljon ääniä, oliko melkein 20 000. Eli politiikassa tullut tuolta somen kautta ja hän osaa kyllä niin hyvin ottaa kantaa päivän polttaviin asioihin. Ja hän on siis homoseksuaalia ja vihreitten porukassa mukana ja hän sanoi tosi hyvin sen, että mitä itsekin on miettinyt silloin nuorena, kun täältä Savonlinnasta muutin pois, niin sanoi hyvin siitä, että monesti valitetaan siitä, että pienet paikkakunnat näivettyy ja varsinkin nuoret muuttaa pois. Niin mistäkään se mahtaisi johtua? No tietysti opiskelumahdollisuudet on semmoiset, että tietenkin pienemmillä paikkakunnilla ei ole samanlaisia opiskelumahdollisuuksia. Että itsekin lähdin tuonne Joensuun yliopistoon aikanaan opiskelemaan, niin juurikin niiden opiskeluiden takia. Mutta se, että kun sitten menin sinne täältä Savonlinnasta oikeasti sinne Joensuun, oli paljon isommasta kaupungista kyse, niin tuntui, että siellä on paljon vapaampi hengittää. Siellä saat olla ihan rauhassa oma itsesi, eikä sun selän takana puhuta, eikä haukuta, eikä se, sillä lailla oli niin kuin semmoinen raikkaampi se ilmapiiri siellä. Niin tämä on just se ongelma, että tällaisilla niin kuin aloitteilla, mitä nämä kaupunginjohtaja ja kumppanit teki, niin sillä juurikin ajetaan niitä nuoria pois täältä näin. Että se on vaan näin, että ajat muuttuu. Toki on oikeus myös ajaa niitä omia konservatiivisia arvojaan ja ei siinä mitään. Minä olen aina sanonut siitä, että jokaisella on oikeus niin kuin ajatella, kuten parhaaksi näkee, on ne sitten vakaumuksellisia tai muita syitä, mutta
Mutta jotenkin, niin jos halutaan ajatella, että nuoret viihtyis, niin pitäisi miettiä, kuinka ne viihtyy, minkälainen on se ilmapiiri. Ja pitää olla nuorille tekemistä. No nyt on kyllä pakko sanoa, että vaikka uutisissa on kielteisiä asioita tullut Savonlinnasta esimerkiksi, taannoin tuo taidelukiolaisten häirintä ja muita vastaavia, niin kyllä täällä nyt tällä valtuustokaudella on saatu myös eteenpäin esimerkiksi nuorten asioita. Itse olen ollut siinä niin kuin varmastikin, sen verran pitää antaa omalle työlle arvoa, niin ihan yksi merkittävä tekijä, mutta muitakin meitä esimerkiksi tuon uimahyppytorni, skeittiparkki saatiin eteenpäin. Sitten niin kuin muutenkin nuorten oloista ja asemasta on puhuttu paljon, mutta toki vielä rahallisia resursseja sinne vähän tarvittaisiin lisää, mutta mistä ne sitten otetaan, siinäpä se pulma vasta onkin. Tuntuu, että semmoinen pakkosäästäminen on menossa niin kuin ihan joka puolella, ja sehän on ollut niin pitkään kuin minä muistan, mutta ne on sitten taas niitä arvovalintoja. Mutta miehen sitä osaa niin hyvin sanoiksi pukea, kun Perttu Jussila osaa, että jos käytätte Instagramia, niin käykähän katsoa sieltä Pertun profiili ja sitten sieltä niin Kelat. Siellä se taisi, olinko se uusin tai toisiksi uusin, niin siellä hän oli hyvin tätä asiaa avannut, että minkä takia pienet paikkakunnat näivettyy. On toki muitakin syitä siihen kuin pelkästään nyt joku Pride-juttu, en sano sitä todellakaan, mutta se yleinen asenneilmapiiri, niin se on, että kuinka sä saat olla erilainen, kuinka sä saat olla oma itses, minkälainen on se, miten sut niin kuin tuolla kaupungilla koetaan ja kohdataan. Esimerkiksi just Savonlinnassa niin moni nuori on valittanut, että ei muuta kuin Puskaradiossa kirjoitellaan pelkkää törkyä kaikista nuorista, että yleistetään, kun joku hölmöilee, kukapa ei olisi itse nuorena hölmöillyt, niin se yleistetään koskemaan kaikkia. Että ne kaikki nuoret on sellaisia. Mutta niin, nuorissa on tosi paljon fiksujakin, ja on itse, kun on opettajana toiminut jo useita vuosia, niin huomannut, että semmoinen avoimuus on kyllä nuorissa lisääntynyt. Pystytään keskustelemaan aika avoimesti asioista, ja toki sitten osa on kritisoinut sitä, että nyt vaan koko ajan jauhetaan kaikista mielenterveysasioista näin, että sen takia ollaan niin kuin nyt ihan hulluksi menty, mutta minun mielestä se, vaikka se nyt näyttäytyy, että olevinaan on vaikka mielenterveysongelmia nuorilla jotenkin mukaan aiempaa enemmän, niin minä en usko siihen, vaan nyt on tavallaan luotu tilaa siihen, että niistä voidaan puhua vapaammin. Ja siis muutkin puhutaan vaikka keskittymisen ongelmista, ADHD:stä ja muista, niin ei niistä ennen ole puhuttu samalla lailla. Toki on tietysti ilmiöitä, mitkä on lisännyt vaikka keskittymisen haasteita. Somemaailma on yksi tietysti, mutta ei sitäkään voi pelkästään syyttää. Että kyllä se ihan yhtä lailla koskee myös aikuisia. Aikuisia, että myös aikuisilla sitä someriippuvuutta on ja varmasti häiritsee työntekijää keskittymistä se puhelimen käyttö. Ja sitten jos mietitään vaikka koulukiusaamista, niin tosi paljon aina sanotaan, että ei saa kiusata ja pitää puuttua siihen kiusaamiseen. Ja koulut ei tee niin kuin tarpeeksi siinä. Ja sitten kun seurannut somekeskusteluita, miten vanhemmat toimii siellä, niin ne haukkuu toisiaan. Sitten tuossa on tuolla Threadsissa tämmöinen uusi, vähän niin kuin Twitteriä vastaava keskustelualusta, niin sielläkin oli tehty julkaisu siitä jostain Wilma-merkinnästä. Ja siellä niin kuin nauraskellaan sille opettajalle ja sen laittamalle Wilma-merkinnälle, haukutaan ja arvostellaan koulua ja opettajia. Ja ei pelkästään yksi tai kaksi, vaan ihan useampi henkilö. Niin tämä on niinku se murros, mikä myös on tapahtunut yhteiskunnassa, mikä ei ole ollut sitä hyvä asia. Että kyllä siinä pitäisi niinku miettiä sitä, että kaikki tehdään yhteistä kasvatustyötä niiden lasten ja nuorten puolesta. Ja jos olen eri mieltä asioista, niin niistä sitten keskusteltaisiin rakentavasti, eikä jossain somessa lähdetä ja nauraskella koululle ja opettajille. Se on niinku niin kuin taivaan tosi. No mutta sitten vähän muihin aiheisiin. Mustangimuki. Tää tuli sitten Big Wheelsista.
Ihan mahtava tapahtuma oli muuten se. Jos ette ole käynyt katsoa, niin minulla siellä joku video taaksepäin oli ihan mahtava, hienoja autoja oli siellä, mutta ei siitä sen enempää. Muihin aiheisiin, niin viikon päästä olisi minulla juoksu tuolla Himostreilissä taas yllättäen aina ennen kisoja. Älkää jotkut vaivat. Silloin ennen karhun kierrosta oli niitä polvivaivoja, ei kun siis noita kantapäävaivoja, niin nyt tuli sitten polvivaivat. 3 viikkoa ennen kisoja alkoi vähän oireilemaan, 2 viikkoa ennen kisoja alkoi vähän pahemmin oireilemaan. Ja nyt on 2 viikkoa hoitanut niin hyvin kuin mitä ikinä vaan keksii. Nyt on saanut jalat sähköä. Lihasvasaraa, rullaa, palloa, hevoslinimenttiä. Ja huomenna vielä sitten hierontaa, ja tietysti jumppaa on tehnyt monenmoista, ja mitäs kaikkea sitä nyt on, niin kuin liikkuvuusjuttuja, ja yksi tietysti mikä tästä nyt, kun sitten näidenkin kisojen jälkeen lähdetään, niin lihaskuntoa pitää taas lähteä parantamaan entisestään, mutta et saadaan tukea siihen polviin, mutta kyllä nyt 2 viikossa on saanut jo yllättävän paljon edistystä, että mie luulen, että kyllä myös sinne lähtöviivalle lähdetään, tai en luule, vaan kyllä sinne lähdetään ja kyllä siitä selvitään. Ei ole nyt kuitenkaan kuin vaan 26 kilometriä matkaa. Se toimii vähän semmoisena lämmittelynä, toivottavasti sitten kolille pääsen silloin lokakuussa. Siellä olisi 65 kilsaa, jos nämä polvet ei tästä pahemmaksi mene. Eilen kävin juoksee semmoisen vajaan 10. Pikkusen oli tuntumaan jo polvessa, mutta ei todellakaan niin paha kuin 2 viikkoa sitten, jolloin se niin kuin paukkui ja meni lukkoon, ja ihan kummallisia oireita oli siinä. Vähän niin kuin kai semmoista nivelkierukan jonkinnäköistä rasitusvammaa siinä ehkä oli, mutta 2 viikkoa en ole tässä juoksu, ja nyt vähän saanut lepoa ja muunlaista jumppaa ja hoitoa, niin eiköhän tää tästä. Vielä viimeinen asia, tähän semmoinen positiivinen, kiva lopettaa positiiviseen. Eilen oli Savonlinnan saunafestarit, eli Riihisaaressa Savonlinnan Riihisaaren saunaseura ry yhteistyössä kaupungin ja Riihisaaren museon kanssa järjesti saunafestarit. Siellä oli 10 erilaista liikuteltavaa saunaa, siellä oli peräkärrysaunaa ja siellä oli telttasaunoja, ja siellä oltiin sitten saunomassa ja oli niinku todella hieno tapahtuma, ja näitä minä kaipaisin lisää, että heti liityin saunaseuran jäseneksi 20, jolla sitten ehkä mahdollistetaan tulevaisuudessa samanlaisia tapahtumia, tai sitten haaveena olisi se, että Riihisaaressa olisi ihan yleinen sauna sitten, niin jos tämmöiset Savonlinnan sauna-asiat kiinnostaa, niin käykäähän Facebookissa on Riihisaaren saunaseura ry, taisi olla sillä nimellä, Instagramissa sauna palaa. Niin käykää ottaa seurantaa, ja siellä ohjeet muun muassa, jos haluatte liittyä sitten tähän saunaseuraan, niin koetetaan tätä saunakulttuuria ylläpitää. Ja itse en ollut koskaan semmoinen niin kuin uimamies, että ihan uimalla uisin matkaa, mutta saunamies on kyllä ollut. Ehkä vielä en itseäni ole ylentänyt saunamajuriksi, mutta kuitenkin niin eilen 10 saunaa tuli koettua ja sitten rumpattua siellä veessä. Ihan mahtavaa. Ja muutama sieltä mainittakoon, niin esimerkiksi Lappeenrannasta, kohan se oli, Lappeenranta taisi olla kuulemma, jos muistan oikein, niin Rakuuna-kaupunki, niin siellä oli Rakuuna-sauna. Ei sillä kyllä tuoksunut Rakuunalle, mutta se oli sitten semmoisen nimityksen saanut. Siellä oli, ei ollut saunamajuri, vaan sauna Rakuunaksi itsensä nimittänyt vanhempi herrasmies. Sillä oli semmoinen sotilaallinen asu päälle ja suikka päässä, ja se kävi sitten siellä, lämmitti saunaa, ja se oli semmoinen hieno löylykauha, ja se tunnelma oli jotenkin semmoinen maaginen siinä. Ja se sauna sisältä, uskomattoman hieno. Siellä oli uppotukista ja majavan kaatamista puista tehty se sisältä se sauna. Ja Itä-Savo teki sitä jutun näistä kaikista saunoista, niin jos olette tilaajia, niin käykää nettiuutiset lukemassa. Se on maksumurin takana valitettavasti. Mutta kyllä oli hieno tapahtuma, näitä lisää. Mie laitan tähän kuvaan loppuun sitten vähän näitä saunakuvia, ja sitten sitä aloitellaankin työviikkoa taas.
taas ja odotellaan ensi viikonlopun juoksukisoja. Työt on alkanut hyvällä fiiliksellä, tosi kivaa luokka, puhelias ja avoin, reipas, rento porukka ja saa vähän huumorinkin kukkaa siellä viljellä, niin mikäs sen parempaa. Kiva palata taas huomenna viikonlopun jälkeen töihin. Nyt ei kun hyvät sunnuntai jatkot ja mukavaa alkavaa viikkoa. Moikka!